Fastems on suomalainen perheyhtiö ja me valmistamme tehdasautomaatiotuotteita asiakkaille, jotka on ympäri maailmaa. Sen avulla he saavat koneensa ja laitteensa käyntiin ympäri vuoden ja me olemme myös heidän käytettävissään sen koko ajan. 8760 tuntia vuodessa, niin kuin meidän slogani sanoo. Tuotteemme sisältää monenlaista teknologiaa, on mekaniikkaa, sähkötekniikkaa ja ohjelmistosuunnittelua ja näin ollen emme pysty täällä paikan päällä rakentamaan koko systeemiä valmiiksi, vaan se on asiakkaiden luona siellä ympäri maailmaa, missä olemme. Joskus sitten saattaa tulla ikäviä yllätyksiä aikatauluihin ja silloin matka pitenee, kotona ollaan huolestuneita ja suunnitelmat siitä, miten matkan aikana asiat hoidetaan, saattaa mennä pieleen ja tämä tietysti aiheuttaa myös sitten lisääntynyttä painetta työntekijälle. Työterveyspalvelujen tuottajamme kanssa mietittiin muutama vuosi sitten, että mitenkä voitaisiin paremmin tehdä työpaikkaselvityksiä, miten se auttaisi meitä ja silloin nousi tämä tikka esille. Tikassa esimiestä haastatellaan, tiimiä haastatellaan, täytetään kyselylomake ja lopuksi yhteisesti käydään vastaukset ja tiimin tilanne lävitse. Tikan avulla ja prosessien uudelleen käymisen avulla olemme pystyneet luomaan selkeämpiä toimintakuvia, selvempiä rajapintoja ja näin tätä työn kokonaisuutta on pystytty hallitsemaan paremmin. Stressitekijöitä vähentää se, että meillä on joustava työaika ja sulla on mahdollisuus tehdä myös etänä töitä kotoa käsin. Pyritään huomioimaan niitä stressitekijöitä ja ymmärretään sen tiimiläisen perhe siellä taustalla ja ne vaatimukset sille ja sille omalle vapaa-ajalle ja työrytmittämiselle. Tämä viime vuonna käynnistynyt tai reilu vuosi sitten käynnistynyt muutosprosessi itsessään on ollut hirveän mielenkiintoinen ja ensimmäistä kertaa ollaan tehty oikeasti isoja asioita ja nähty myös ne työntekijät ja heidän urat ja niiden kehittymismahdollisuudet. Täällä Fastemsilla tämä työn kiinnostavuutta lisää se, että täällä saa vaihdella työtehtäviä ihan työpäivän aikanakin. Saa tehdä monia erilaisia tehtäviä, ettei tarvitse leipiintyä ikinä siihen työhön. Tarkemmin suunnitellaan, jaetaan huolia ja tiimi tietää missä mennään, projektipäälliköt tietää missä mennään, niin tällä tavalla tätä ennakoimattomuuttakin on saatu pienennettyä.